Moi, mun nimi on Mikko Järvinen ja mä oon Pienipiiri Oyn toimitusjohtaja. Ja mä oon Matti Kari, firman perustaja. Ja tervetuloa kuulemaan 5 syytä, miksi sijoittaa Pienipiiri Oy:hyn. Tänään me käsitellään syy numero 2, eli tuotto. Kirjoitettuna näyttää tältä. Meiltä on kysytty jonkun verran tähän joukkorahoitukseen liittyen osakesijoittamisen perusjutuista, koska aika moni kiinnostunut ja koskaan aikaisemmin osakesijoitusta tehnyt. Joten käydäänpä siitä muutama asia läpi. Joo, lähdetään liikkeelle siitä tosiaan, että tässä joukkorahoituskampanjassa laitetaan liikkeelle Pienipiiri Oyn B-sarjan osakkeita. Ja nämä osakkeet on äänivallattomia, mikä tarkoittaa sitä, että meidän uudet omistajat ei pääse vaikuttamaan yrityksen hallintoon, mutta ne oikeuttaa osinkoon, eli uudet omistajat pääsevät nauttimaan yrityksen tuotosta ja arvonkasvusta samalla tavalla kuin vanhatkin omistajat. Yes. Eli kun yritys menestyy, niin silloin saat oman osuutesi sijoituksen tuottona. Ja se tuotto voi syntyä 2 tavalla. Eli joko me maksetaan osinkoa, tehdään hyvää bisnestä ja tehdään voittoa ja siitä maksetaan osinkoa, tai sitten toinen vaihtoehto on se, että me myydään tämä yritys jollekin toiselle firmalle. Pörssiin menoa me ei nähdä oikein semmoisena todennäköisenä vaihtoehtona tässä tapauksessa. Joo, ja mitä tämä tuotto sitten voi olla, niin se voi olla aika paljonkin. Eli jos me päästään niihin liikevaihtotavoitteisiin ja tulostavoitteisiin, mitä tuolla on, niin omistuksen arvo voi helposti 10-kertaistua. Ja sitten tietysti rehellisyyden nimissä täytyy aina sanoa se, että jos menee kaikki aivan pieleen, siis totaalisen pieleen, firma menee konkurssiin tai jotain muuta kamalaa tapahtuu, niin silloin se tarkoittaa sitä, että silloin sä menetät ne rahat, mitkä sä oot tähän sijoittanut. Mutta mitään muuta riskiä sun kannalta tähän ei liity, eli et ole mitenkään henkilökohtaisella omaisuudellasi tai muutenkaan vastuussa firman mogista. Eli kaikissa tilanteissa se sun oma riskisi ja oma velvoitteesi rajoittuu siihen panokseen, millä olet lähtenyt mukaan. Ja nythän meillä on silleen mukava tilanne, että tuo meidän rahoitustavoite 50 000 euroa on jo täyttynyt, mutta koska näyttää siltä, että kysyntää on, niin ollaan päätetty nyt sitten menetellä niin, että mennään aina tuonne 100 000 euroon asti, jos kiinnostuneita vaan löytyy. Eli ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Muutama päivä aikaa vielä lähteä. Yes. Ja vielä sivuhuomiona, jos mietit yli 10 000 euron sijoituksen tekemistä, on meihin yhteydessä, meillä on sinulle erikoistarjous. Kiitos.